Tiistai-aamu valkeni kuulaanäin raikkaan. Auringon säteet pilkottivat puiden lomasta, sade oli väistynyt. Ja tämä kaikki siksi, että Rovaniemi halusi tarjota parastaan ja toivottaa somekamppiin tulijat sydämellisesti tervetulleet. Verken väki oli jo yhden yön viettänyt Santasportin mukavilla sängyillä, johon muu väki pääsisi hetken päästä majoittautumaan. Mitä somekamp tuokaan sitten tänään tullessaan, mietti varmasti moni. Kohtaamisia, ruokaa ja upeaa maisemaa. Osalla oli pitkä matka takana, osa oli lentänyt tunnissa toiselta puolelta Suomea, osa oli tullut jollain muulla kulkupelillä, lähtien jo aamun varhaisina tunteina. Mutta sama innokkuus paistoi jokaisen silmästä, sama toiveikkuus upeasta somekampista. Jos pitäisi kuvata meidän mahtavaa leiripäällikköä yhdellä adjektiivillä ja yhdellä eläimellä, niin mikä se olisi? Yhdellä adjektiivillä ja yhdellä eläimellä. Joo. Mikäkään? Lunkivinttikoira. Se on hyvä. Joo. Moi! Rakennetaan keppihevosia, eli missä mun demoyksilö on? Täällä jossain demossa. Pieni hetki yhdistää. Tällaisia kavereita, tai ainakin tämän sukulaisia, ei ole ihan sama tyyppi. Meillä on kierrätyskeskuksesta on tällaisia valmiita kittejä, mutta niille on tarkoitus upottaa sisään pieni virtapiiri, jossa on silmät, ja siellä tulee tämmöinen mikrokontrolleri, eli mikrobit-mikrokontrolleri, jolla pystytään ohjelmoimaan sitä silmien käytöstä. Eli yhdistellään vähän old school kädentaitoa ja uutta teknologiaa. Tämmöinen setki löytyy meidän blogista myös ja kirjasta myös. Mitä täällä pajassa tapahtuu? No, me vedetään battle-battle-työpajaa. Täällä buffataan ja nerfataan hahmoja. Eli pyritään löytämään semmoista tasapainoa kaiken välillä. Tutustutaan siis pelien tekemiseen ja pelidesigniin laittamalla hahmot pelaamaan toisiaan vastaan ja sitten tunnistetaan sieltä ongelmia, että onko joku hahmo tosi vahva tai tosi heikko ja sitten tehdään muutoksia hahmoihin ja pelataan uudelleen. Mitä hahmoja te olette tekemässä? Mitä Veera syntyy? Insta-story-hahmo. Se voittaa kaiken. Joo, todellakin voittaa. Entäs Suvi? Mut täytyy tunnustaa, kun oli sähköpostia nyt tässä. Näin hyvin me osallistutaan työpajoihin. Ja Kaitsun kanssa saatiin tehtäväksi kuvata video tänne IG-storin puolelle. Ja lähinnä pohdittiin, että lähdetään tekemään lupauksia siitä, että aktivoidutaan omissa IG-ssämme ja ruvetaan tekemään näitä storeja ja sisältöä. Kyllä, nimenomaan. Jeps, kiitos. Sä oot kierrellyt koko päivä katselemassa rytmiä, niin miltä ensimmäinen somekamppipäivä näyttää? Todella inspiroivalta ja mua harmittaa, että en päässyt itse osallistumaan kaikkiin noihin työpajoihin, mutta ne vaikutti tosi kivoilta kaikki. Kaikki oli semmoisia, missä pääsi tekemään jotain, et ei tarvinnut vaan istua pyllypenkissä, vaan pääsi niin kuin kaikissa pajoissa pääsi itse tekemään. Minna, mitä terkkuja lähetät ryhmille innovoinnin tueksi? Huomiselle. Joo. Hirveän paljon tsemppiä ja ehkä jotenkin sellaista revitelkää ja luokaa uutta ja hassutelkaa. Pitäkää hauskaa. Olkaa avoimin mielin, älkää jännittäkö ja tehkää typeriltäkin tuntuvia asioita.